Mun mikkarit mustan asukkaat, pian seuraksesi kohta saat. Käyttät viidakkoon ja mun kertomuksiin. Mikäs se oli? No niin, no. Tervetuloa mun kertomusten pariin. Tervetuloa. Onko nyt 2023? Tänä vuonna minä laitan 50 kiloa. Piri Huoramaja oli edelleen muumitalossa. Töitä vältellen. Hyi helvetti mikä. Alhainen elämänmuoto. Tarvitsen Piriä. Hänellä on edelleen hurit viekkarit. Äiti, minä rakastan sinua. Veikkoni. On Jartsalle velkaa liian paljon. Kuka on Jartsa? Mikä on hänen merkitys sinun elämässäsi? Muumipappa on herätessään helvetin vihainen. Voi ei, hän näki mamman. Perkele, lutka saatana. Huomenta pappa, et hän ole liian kerttyisä tänä aamuna. En halua, että muumipeikolle tulee lisää traumoja. Piri Huori, sinä haiset paskalle, mutta rakastan sinua, koska sinä haiset paskalle. Poing, poing, poing. Joo, inflaatio, deflaatio, inflaatio, mitä se? Hoi, vittu! Sinä paskalta haisevaa persereitä voisit panua ikuisesti vittua oi, minun puolestani. Näkö oikein, yritätkö iskeä minua? En suinkaan Piri Huoraa yritä narrata. Piri Huora ei ikinä hyväksy tällaista paskakasaa. Saatat olla oikeassa paskakasasta puheen ollen. Voi kun saisin palkkaa tästä hommasta. Nuuska Muikku sanoi, että minä olen parempi ihminen kuin hän on. Minä olen samaa mieltä, koska minä olen cool. Herätys. Muumipeikko, olet coolimpi kuin Nuuska Muikkunen. Minä tiedän sen sydämessäni kertoja. Niin se sanoi se kertoja, että olen coolimpi kuin Nuuska Muikkunen. Hän puhuu paskaa. Minä olen ainut oikea keisari täällä ja te tiedätte sen. Miksei kertoja puhu ikinä minusta mitään? Koska sinä olet paskalta haiseva luuseri. Muumipeikko oli täysin oikeassa sen asian suhteen. Kuulitteko? Hän sanoi ja hän varmisti asian. Älä luule itsessäsi liikoja, vaikka minä olen paras. Aina kaikki kiusaa. Minä muuta pois, kun ei arvosteta. Muuta viemäri imemään paskaa. Ei sinusta muuhun ole. Nyt saa riittää. Sinun aivojesi tilalla on näin suuri paskapökälle, ettäs tiedä sen haisuli. Sain aivopieru jostain syystä. Se johtuu siitä pökäleestä sinun on tossa pääkopassasi. Tuntuu, että paskateatteri ei päälle. Ja Nipsu on ainut näyttelijä. No, psyykkäni kestä. Nipsu, Piri Huora on valmis ottamaan sinut vastaan nyt. Haistakaa vittu. Nuo kukat eivät paskan hajua peitä. Rikkinäinen sielu tulossa pian, hee. Luoja, anna armoa. Mitä vittu on niinku? Fisaatana. Ei sieluni. No, olenko oikeassa? Olen paskaa. Niin kaikki menivät. Miksi puhun yksin? Eiku sinä et ole, että painakaa vittu huoneestani, perkele. Se on helvetin järjestävä. Mitä me teemme sinne? Antakaa mulle rahaa ja päästykää nyt menee. Kerran Piri Huora, aina Piri Huora. Kyllä mä vedän muitakin aineita, vittu. Mitä aineita? Ihan mitä vittu vaan saa vittu käsiin, vittu. Mä olen tullut siihen tulokseen, että en ole saanut tarpeekseni tuosta lässytyksestä. Heitetään se mereen. Olen aina halunnut mennä huorailemaan merelle. Seuraavana päivänä. Rahas Nuuska Muikku, anna käsi. Jos et aloittaisi tätä taas. Anteeksi herrani. Uppuis joo. Perversi! Jallu! Minun saastava se. Läpi tirti siitä saat ryökälle. Miten sinä teet tuon? Anna tälle! Missä jalluni on? Hei! Minulla on sinulle yksi juttu.
Onko se joululehtäni? Lue itse tätä kirjasit. Tämä on haastekirja. Haistat Hemolin oikeuteen, vitun homo. Ihan sama. Hemppu, miltä nyt tuntuu? Miten jaksellet? Elämä on ohi. Ei ole elämä. Ei juonta. Ei mitään uutta. Vakinen muotoinen luola. Niin on, se on. Haloo, onko siellä ketään? Haloo. Minä kuolen, auttakaa. Jokin mysteerinen ääni vastasi meille. Ja minä mietin. Oletko pahassa paikassa? Tämä on paha paikka. Se on kertoja. Minä olen soutaja ja minulla oli lapsi, en ole kertoja. Nimeni on Jartsa. Muumirakennuksessa. Sillä väli. Pirihorka, sä yritit karata minulta, pirihuora. Hakkaan sinut huora niin paskaksi, ettei äitisikään enää tunnista sinua sen jälkeen. Jallu, Jallu, isäni, isäni, oletko täällä? Saat vielä yhden mahdollisuuden. Jos fokat Hemulin, niin saat elää. No niin, ajattelin pitää pienet juhlat tässä. Minä kuulin sellaisen huippu-uutisen, että pirihuora ammatti kuolijaksi viime yönä. Se oli sille lutkalle uuteen saada. Niin, siinä sitten kävi. Niin, ja nyt juhlitaan niin, että nappapaukku. Niin, juhlitaan, että kun olen Hemuli, oletko samaa mieltä? Joo, yritti pakata minua todellakin, mutta ei ollut rahaa, kun kaikki rahat meni käräjäoikeuteen ja kaikki vieti. Saisinko hieman huomiota? Pelaajat, kuunnelkaa. Se on kertojan ääni. Pelaajat, selvittäkää henkilöllisyyteni, niin saatte palkinnoista makemman. Se on kertoja. En tarkoittanut itse asiassa tuota. Joo, olen kertoja, mutta halusin, että selvitätte identiteettini niin kuin, että olen joku tässä. Kiitos kun katsoitte, everybody. Yes, tämä jakso oli tässä. Vähän köyhä jakso, anteeksi, mut ei voi mitään, tämmönen tuli. Ja kiitos kun katsoitte, näkemiin, nähdään uudelleen joku päivä. No niin, hei hei, moi.